kuuma, kylmä, karu, rehevä. Luonto keksii, miten elää, vaikka laava sinut torjuisi tai vuoren pohjaluola liian kylmä, vetinen ja pimeä olisi, edes olmin elää. Silloin luonto uuden olmin vielä loisi, jolle pimeimmät päivät soisi. Tuollainen vastaluotu olmi nyt olen, outo, kalpea ja väritön. Turha ekolokeron täyte, melkein sokea, vapiseva hermokimppu, itkuinen, ikävä, erosta kärsivä. Haluaisin kuolla ennen sinua, itsekkäistä syistä. Nuorena ajatteli kaiken voi korvata myös rakastetun toisella, mutta sinua en voi, en halua. Tämä rakkausunon korvaisin vaikka fasaanin rääkäisyllä, jos siihen saisin yhdessä vielä herätä, ja sinä sanoisit, et hän ole penseä. Vielä elämme, voimme muuttua entistäkin olmimmaksi, tai sattuman kanssa käsi kädessä joksikin muuksi. Voimme iloita kuin sienisääskein toukat, muistathan mustapäät, mustavahakkaan valkoisella heltalla, ikään kuin valmiiksi kehittyneessä luonnon katedraalissa joku mustapää lukisi itsestään syntynyttä runoa.